Max ollaan Hiidenkiven peruskoulussa Pohjois-Helsingissä. Mitäs? Viime vuonna tietysti ja aikaisempikin vuosina ollaan jo koulukiertoa tehty. Mitäs tämän vuotinen keikka meni? No, täällä on aina hulinaa ja härdelliä ja iloisia lapsia. Että, niin on täällä kiva nähdä. Paljon energiaa. Vähän oli kuin rokkitähtien vastaanotto tuossa noin, kun tulitte lavalla. Joo, se on hienoa, että lapset on mukana ja niin se pitää ollakin. Ja hyvä asian puolesta kuitenkin ollaan tekemistä tätä, niin tänne on aina kiva tulla. Niin, tänä vuonna syrjäytyminen on erityisesti tapetilla. Onko jotain sellaista? Kerroit aika hienon tarinan tuosta, semmoisen Minä me jokerit -henkisen tarinan, miten teikäläiset jeesattiin. Aika hyvä esimerkki lapsille. Haluatko kertoa sen meille vielä tässä uudestaan? No, lyhyempänä versiona, niin siis joskus pienenä pihalätkää niin pelattiin ja koulun jälkeen niin oltiin syöty ja läksyt tehty, niin päästiin pelailemaan ja niin kauan pelattiin, kun valot kentältä sammutettiin. Ja no sitten oli jäänyt koppiin kengät ja vahtimestari oli jo sitten päättänyt lähteä iltapuuhin kotiin. Ja se oli ovet lukossa ja kengät siellä ja en tietysti voinut luistimatilassa kävellä kotiin kilometriä. Niin pari kaveria sitten jeesas ja kantoi reppuselässä kotiin, että mun mielestä siinä oli semmoinen hyvä, että kaveri ei jätä pulaan tilanne ja semmoinen on jäänyt mieleen ja mun mielestä sopii näille nuorille hyvin, että esimerkkinä siitä, että ei tarvi yhtään kaveria jättää ulkopuolelle, oli sitten leikki tai mikä tahansa. Kuinka paljon se lämmittää mieltä nähdä, kuinka lapset oli tänäänkin tosi innoissaan tänne ja otti teet vastaan? On, se on. Kyllä se niinku tuonne lasten energia ja semmoinen, se tarttuu väkisin ja tuo hyvän mieleen, että tässä elämässä on niin paljon asioita, joita unohtaa ja toi on kuitenkin se semmoinen innokkuus ja semmoinen, niin se vie monessa asiassa eteenpäin. Niin se on kiva nähdä. Onko mitään omasta lapsuudesta semmoista muistaa, että joku oma idoli olisi ehkä tullut käymään koulusta tai jotain tämmöistä vastaavaa? Ei, meillä tämmöistä koulukäyntiä en muista, mutta kotikunnilla niin vanha pelikaveri Juha Lind ja Otakar Janetski niin oli kauppakeskuksessa ja siellä oli tämmöinen happening ja sitten pääsin ottaa osaa siinä ja kuvatkin on vielä tallella ja näytetty pojille myöhemmin siinä, että kyllä ne on isossa roolissa aina kun saa näyttää esimerkkiä ja muuta, että ne näytti aikoinaan ja se oli mulle silloin iso juttu. Hiidenkiven peruskoulu oli tänä vuonna teikäläistä sun ja Maxan Rasti koulukäynneillä. Kerro vähän millainen fiilis tästä jäi. Tuolta loistava fiilis, paljon oli oppilaita, lapsia, kiva oli ja näkee, että lapset tykkää, niin se on aina kiva juttu. Vähän noin liikuntasuoritukset ei vajaaksi tuossa lavalla, mutta ei varmaan jäänyt hirveästi harmittaa. Ei, se on hienoa, että ne voitti. Kyllähän ne nyt tuppaa jäädä aina vähän vajaaksi. Mutta joo, nasta juttu kaikin puolin. Kerro vähän, sullakin on jo jälkikasvua. Kuinka paljon esimerkiksi teillä kotona puhutaan siitä, että on tärkeää ottaa kaverit mukaan leikkeihin täällä koulussa ja muutenkin vapaa-ajalla? No kyllä pyritään puhua siitä. Jos ei nyt päivittäin, mutta aina tasaisin välein muistutella. Että kyllä se mun mielestä on tärkeä. Tärkeä juttu, että tosiaan kaikki otetaan huomioon, eikä kiusata, eikä syrjitä, että kaikki on tasavertaista. Kyllä sitä pyritään muistuttelemaan mahdollisimman usein ja käymään vähän näitä asioita läpi, että kyllä ne tuppaa muuten unohtuu, jos ei niitä käy läpi. Kuinka paljon sitä, silloin kun teikäläinen siitä muutama vuosi aikaa, kun olet itse käynyt ala-asteen, mutta otettiinko näitä asioita silloin kuinka paljon esille? No ei se ollut samassa mittakaavassa, silloin oli enemmän ehkä, en voi sanoa viidakolla, mutta mun mielestä on hienoa, että tämmöinen projekti on jo tullut esiin, että tämä on kuitenkin tärkeä juttu. Hyvä, kiitos. Kiitos.